aina noita pahoja loukkaantumisia tulee, niin se on niin kurjaa molemmille joukkueille. Niin kuitenkin aika pienet rosterit on joukkueilla, niin sen näkee sitten, että tässä pelataan suoraviivasti ainakin tähän alkuun. Niin. Kyllä, ja siis täällä on ihan hirmuinen meteli. Eli huomaa kyllä, että kyseessä on derby. Tässä tosiaan vipyöräyttää pallon omilleen Kujasalo, Lazarev, ja sitten tulee kova paine siinä. Kova paine se David Cardilta, ja se prässi myös toimii. Samba Sila. Sillä nosto takaa. Nyt tulee hyvän näköinen. Pallo Remesaho pääsee loukomaan. Vähän menee kulma pieneksi, mutta erittäin hyvä peli. Joo, hyvä ristipallo sieltä Hotalta. Ja Remesaho luki peli hyvin ja levitti peliä. Ja taisi vähän olla Samba Sila, joka nosto. Oli vähän huono tuota osuma vaan Remesaholta. Niin sanotusti, vaikka tässä intoa paljon on, niin myös järki on tänään näin joukkueita kasassa pysynyt. Ainakin näin alkupuolella. Loistava nosto sitten näin Kujasalolta vasemmalle puolelle. Moilanen haastaa. Moilanen laukoo etukulmaa kohden. Se on hyvä tilanne nuorelta 17-vuotiaalta. Hyvä haasto, hyvä jalka vapaaksi, hyvä laukaus ja vähän ohi. Ennakkoluulottomasti Moilanen nyt on kaksi kertaa yrittänyt laukkoa. Tuossa on Moilasta löydetty kolme kertaa ristipalolla, niin ihan hyvällä hän levittää peliä oikein hyvin ja saanut hyvin palon haltuun. Mitäs nyt tapahtuu? Sipilä siellä jotain tekee. Sipilä saa keltaisen kortin. Joo, mä katsoin, että Sipilä saa keltaisen kortin, mutta en tiedä mikä syy on. Nyt se avaa korttitilinsa, sillähän viime kaudella oliko siellä veikkauksia jopa tuolla KPV-kannattajan joukosta, kun Sipilä ensimmäinen, joka saa korttipelikielon viime vuonna, ettei edes pelaajat. Mutta ei tainnut saada, eihän. Ei se saanut sitten, vai saiko ihan loppuun, en muista saiko, mutta upea laitamurto sitten näin Jarolta. Sillä tilaa löytyy nosto, loistava nosto ja syöksy pusku, mutta ei pääse Remesaho ohjaamaan, että puskoa kumpaakaan kulmaan. Lazarev on oikein sijoittunut, niin joo, se näyttää tylyn helpolta. Voimaa ei saanut siihen puskuun. Kyllä. Jarro on voittanut ykköspallot, niin pystyy jakamaan, suistaa niitä taaksepäin. Niin pallon takana. Sieltä Maastremin pallo tulee hyvännäköisesti, Haris! Ei saa! Meneekö nyt? Mene! Ja ottelu lukemin 1-0, kun tuo vapaa potkun jälkitilanteesta Ville Haapiainen tekee KPV-kauden. No, voisinko nyt sanoa ensimmäisen maalin, tuli häntä ykköskapissa, mutta ykkösessä ja kapissa, niin Suomen kapissa, niin nyt ensimmäinen maali. Se oli hieno vapaapotku, kuvio tuonne oikealle laille. Siinä pääsee aluksi, mulla meni ohi, että oliko se Aukangas vai kukaan pääsi aluksi yrittämään, mutta sitten vielä kakkospallosta Haapiainen lyö karat sisään, ottaa lukemiin 0-1. Kyllä, Haris voitti Sebulta loistava pallo tuonne Harikselle, Haris tiputtaa. Se oli Paananen ja sitten kyllä kakkosriipaa. Jaro, legenda Kim Huuhka. Malmström antamaan tätä vapparia. Hänen nostonsa tuonne taka-alueelle. Mahlamäki, Kamachon jatko taas toimii KPV:n vapaapotkukuvio. Ja ainakin näissä täytyy sanoa, KPV on ollut hyvä tänään. Nyt tulee pitkää avausta sitten Hotolta. Seiperille menee ja Sipola tulee sitten aivan kuninkaan otteen keskustasta. Syöttö Moilanen pääseekö laukumaan? Ei ihan pääse. Häntä vastaan hyvin puolustaa sitten Anton Strömback. Seuraava keskitys, johon Haapiainen on ruhoa väliin laittamassa, mutta se menee tuonne päätöverkkoihin ja se siitä. Mutta tuommoinen ihan hyvä muutama tilanne. Joo, tuossa on samanlainen periaate tuossa vaparissa, että annetaan se, että se ensimmäisen mies, joka sen ottaa. Hyvällä prässipelillä, nyt niin kuin tuossakin, tuossa oli kolme pelaajaa Kujansalo ympärillä ja totta kai se vietiin Kujansalolta pallo pois. Joo, mutta sen jälkeen Kujansalo on katko ja KPV:lle hyvä vastahyökkäys. Moilanen, koko joitta, kun olisi vähän purru. Kun olisi vähän enemmän purrut, niin olisi ollut kaunis maali. Mutta yli se menee. Mutta nyt täytyy kyllä sanoa, parissa edellisessä ottelussa ollut Victor Gomez tuossa vasemman laidan puolella. Kyllä mä sanon, että nyt jo Moilanen on kyllä satanolla tuon vasemman laidan hyökkäjän roolin. Tulee hieno sitten murto KPV:ltä oikealla puolelle. Malmström pienessä tilassa saa vielä otettua kaverit mukanaan. Kujasalo vastaa keskustelunkkoon. Eikä anteeksi, Sipola taitaa olla. On siellä. Sipola, joo. Hyvä hyökkäys. Nyt siinä Hotta loukkasi varmaan nirkkansa tai jotakin. Tuossa hyvä hyökkäyksen teki KPV. Joo, ei se sen tiedä. Sotelon kulma. Tuossa on hyvin kiertää siihen. Taka-alueelle siellä ei omia toki ole, mutta hyvin tippuu. Uusi pallo tulee kohti keskustaa. Loistava paikka, mutta
Sotelan puskan edessä taas kerran hyvä peliä pelaava Sergei Lazarev. Joo, siinä oli hyvä tilanne Jarolla. Hyvä ristipallo taka-alueelle ja Sotelo haki hyvin sen pallo. Sergei luki, molemmat pelas oikein hyvän pelin. Erittäin hyvän pelin. KPV:ltä sisään myös oma kasvatti Santeri Mäkinen. Santeri Mäkinen sekä sitten vasemmalle laidalle todennäköisesti. No ei se meni niin, että oikealle laidalle menee Vitor tänään ja vasemmalle laidalle sitten Mäkinen. Vai ei, kun anteeksi, Palme menee vasemmalle. Nyt tulee heti paikka ja siitä tulee myöskin maali ja se on Vitor. Ei tarvi paljon aikaa kentällä, kun brassilaituri iskee pallon toista kertaa tänään maaliin. Vitor Gomezilta, voisiko nyt sanoa, että aika kova sisääntulo. Oli aika kova sisääntulo. Ensimmäinen, mitä tässä tapahtui? Ensimmäinen kosketus haltuunotti ja toinen takanurkkaan. Niin ihan hyvä sisääntulo. Haapiainen jatko hyvin tuon ykköspallon Vitorille. Yksi kosketus ja toinen kosketus. Yes, siinä oli kaksi kosketusta oikealla jalalla. Oikealla ulkosyrjä. Oliko se Marcel Varjo, joka siinä häviää, vai Sotelo, joka häviää 100-0 tuon tilanteen? Ja nyt siellä sitten tanssitaan. Toimii mielestäni huomattavasti paremmin kuin toisinpäin. Nyt on oikea laita sitten vapaana. Hamilton saakin pallo. Hamilton, vaarassa Maalamäki, Camacho. Lähtee haastamaan vasemman jalan. Se on kauniisti. Ajatteko, oli ihana kulman meille, kun se näki, miten se laukaus lähti. Mutta hän oli ehkä, ei ollut ihan tarpeeksi voimaa siihen takaa. Hyvä yritys. Ihan selvästi Hamilton hakee vasenta jalkaa vapaaksi ja haluaa laukkoa. Ihan hyviä yrityksiä Hamiltonilta. Tulee näitä keltaisia kortteja. Hamilton kaukaa hakemaan. Selvästi Hamilton on ollut se ahkeri pelaaja, joka yrittää tehdä maalia. Tähän kolmas, neljäs laukaus nyt tähän peliin. Niin. Joo. Muut on vielä vähän siirrellä ja katsellut sitä peliä. Mitä sanot? Viimeiset sekunnit alkaa olla pelissä. Mitä me ollaan tänään nähty? Ollaan nähty ihan mielenkiintoista peliä. Tässä on tapahtunut kaikenlaista. Ihan mukava peliä. Näin pallo taas palataan sinne Jaro puolustukseen. Uden ottaa tyhjää tilaa pois, kun sitä on. Ja hakee kavereita tuolta boksin sisältä, mutta tällä kertaa ei Reme Saho löydy. Siinä 16 päällä Sundelin. Seuraava pallo tulee, oi kun on hieno keskitys ja siinä tekee Jaro sitten kavennusmaalin ja voiko tässä olla vielä? Voiko tässä pieni kipinä vielä olla sen maali, tätä Axel Sandstedt tehdä? Vähän vaikea kyllä nähdä, kun oli juuri. Oli Sandstedt kyllä. Joo, no niin. Ja samalla sitten Juusola niin sanotusti pilaa nuo juhlat, mutta aika kova juttu Sandstedilla. Axel Sandstedt 17-vuotias oma junnu. Debyytti ykkösessä viime kaudella yksi peli, tällä kaudella jo avausmaali kapissa, JJK:ta vastaan ykköskapissa, nyt tulee sitten Suomen kapissa myös. Hyvä jatkumo tuota. Kyllä. Kannattaa antaa lisää peliaikaa Axel Sandstedille. Hyvin juoksee siihen palloon, siihen maalivahin ja topparin väliin, niin, ja siitä on hyvä puskea pallo alaspäin, niin se on melkein mahdottomuus veskarille. Kyllä, ja saa kivan palkinnon vielä tuohon loppuun. Toki vaikka ei se nyt mitään tässä ratkaisekaan.